Rakenna keskiaikaista linnamaisemaa. Pelaa seuraajasi ritareiksi, maantierosvoiksi, munkeiksi ja talonpojiksi. Ja kerää eniten pisteitä. Carcassonne, peli 2-5 pelaajalle, 7 vuodesta ylöspäin. Yhden pelin kesto noin 45 minuuttia. Carcassonnessa pelaajat pyrkivät rakentamaan laatoilla Etelä-Ranskan maisemissa linnoja, teitä ja luostareita. Pelin aluksi pelaajat ottavat seuraajansa, laittavat yhden pistelaudan nollakohdalle, sekoittavat pelin laatat kuvapuoli alaspäin pöydän reunalle ja aloituspelaaja ottaa pelin aloituslaata. Peli etenee myötäpäivään ja vuorollaan pelaaja ottaa yhden satunnaisen laatan ja laittaa sen osaksi yhteistä jatkuvasti kasvavaa pelialuetta. Teiden, kaupunkien ja peltojen on jatkuttava loogisesti laatasta toiseen. Laatan laittamisen jälkeen pelaaja saa laittaa sille seuraajansa, jos kyseisellä alueella ei ole vielä kenenkään pelaajan seuraajaa. Jos tie, kaupunki tai luostari valmistuu, sinne laitetut pelaajat palautetaan takaisin pelaajille ja he saavat niitä tuiki tärkeitä pisteitä. Muutaman pelikerran jälkeen pelaajat voivat ottaa mukaan myös peltosäännöt. Tällöin pelaajat voivat laittaa seuraajansa myös pelloille talonpojiksi. Nämä pisteytetään vasta pelin lopussa. Pelilaatikossa tulee mukana myös 2 valinnaista lisäosaa, apotti ja joki. Apotin voi laittaa joko luostariin tai puutarhaan, mutta hänet voi tietyissä tilanteissa pisteyttää myös kesken pelin. Joki taasen jakaa pelialueen pelin aluksi 2 osaan ja tekee pelin aloittamisesta hieman vaihtelevamman. Pelasi sitten näillä lisämateriaaleilla tai ilman, peliä pelataan laattoja asetellen, seuraajia niille laittain ja pisteitä kerryttäen myötäpäivään, kunnes kaikki laatat on pelattu pöydälle. Pelin lopussa sitten vielä kesken jääneistä teistä, luostareista, linnoista ja niiden sisällä olevista vaakunoista saa 1 pisteen per laatta ja vaakuna. Eniten pisteitä kerännyt on voittanut pelin. Miljoonia myynyt, helppo oppia ja aina yhtä tuore. Carcassonne on moderni klassikko.